Tehtäväsuoritusten kautta voidaan seurata opiskelijan etenemistä. Ja tässä seuraavaksi näytänkin, mistä se tapahtuu kurssiasetuksissa. Ensiksi mennään muokkaamaan näitä kurssin asetuksia. Ja täältä valitaan opiskelijan edistyminen ja suoritusten seuranta. Laitetaan tämä päälle, että se on käytössä. Lopuksi tallennetaan tämä asetus. Sitten me voidaankin jo lisätä tänne aktiviteetti ja sieltä tehtävä. Mennään lisäämään tämmöinen verkkoteksti. Ja laitetaan tähän ohjeistukseen, että tehtävä on suoritettu silloin, kun opettajalta saa arvosanan tai arvioinnin. Otetaan aikamääritteet pois ja tehtävä voidaan palauttaa milloin tahansa. Ja tämän jälkeen määritellään, että milloin se tehtävä on suoritettu. Eli nämä ehdot täytyy täyttyä. Vaaditaan, että tehtävä on avattu ja vaaditaan, että opettaja on antanut sen suoritusmerkinnän tai arvioinnin. Ja nyt tehtävä on näkyvissä kurssilla.